Tänä syksynä jääkiekkoihmisille on kuulunut varmaan sana kiekkokopla. Ja mikä tämä kiekkokopla oikein on? Tänään ollaan saatu siihen oikeat miehet paikalle vastaamaan tähän kysymykseen. Paikalla on perustajajäseniä Eetu Varis, terve. Terve. Ja Jaakko Lipi Lipponen, morjes. Morjesta. No, mikä tämä oikein tämä kiekkokopla oikein on? No, kiekkokopla on joensuulainen jääkiekkoseura. Seuraaja pelataan tällä hetkellä kolmas divisioonaa. Ja tuossa sitten varmistukin jo nousu kakkosdivisioonaa, että pelit on lähtenyt hyvin käyntiin. No mistä Jaakko, niin tämä ajatus ylipäänsä tälle, jos vähän kartoitetaan noita kesän taustoja, niin mistä tämä ajatus oikeastaan tälle porukalle lähti? No sitä on puhuttu tässä viime vuosina, että Joensuusta puuttuu tämmöinen niin kuin jokipoikien jälkeen semmoinen seura. Kaikki on lähtenyt aina maakuntiin pelaa ja minne kukaan on mennytkin. Että sitten siinä ruvettiin, olisikohan se helmikuussa ekaan kerran puhumaan. Ihan läpäällä puhuttiin aluksi. Sitten tuossa huhtikuussa tajuttiin, että nythän tässä jo ruvetaan kassaamaan joukkuetta. Ja on. Jos rupeaa perustamaan uutta joukkoa, että joutuuko paperisotaa käymään ja mitäs muita hankaluuksia siinä alussa tuli vastaan? No papereita jonkun verran täyteltiin tuonne yhdistykseksi, kun ryhdyttiin ja liittoon sitten piti jäsenseuraksikin hakea ja näin, että niitä papereita sinne pääasiassa täyteltiin, että eipä oikeastaan muuta sitten ollut. Mites tämmöiseen uuteen tulokkaaseen on suhtauduttu? Alussa ainakin, mitä itsekin kuulin, niin siellä oli vähän negatiivistakin ja kielteistä suhtautumista, mutta minkälainen se startti oli? Varmasti jo muutamia mutkia oli matkassa. Joo, aluksi oli vähän, että kuului sitä sun tätä ja vähän pientä puukkoa tuli aina. Mutta ihan hyvin se sitten lähti sujuumaan, että muutama mutka oli ja muutama kivi oli edessä, mutta siitä se sitten lähti hyvin menemään ja tosi hyvin ja suhtauduttu niin kuin tuolta sponsoripuolelta.